Siis täällä paistaa aurinko. Kyllä se niin taitaa olla, että hyvät tyynyt ja peitot ja laadukkaat vuodenvaatteet takaa hyvän unenlaadun. No, mä oon persaukinen, mutta menin kuitenkin Jyskiin ja ostin 2 uutta tyynyä, 8,5 euroa kappale, ja on kyllä hyvät. Tosi hyvät. Oikeesti. Mä ostin ne itselleni vähän niinku tuparilahjaksi. Anteeksi, mikä tätä vaivaa? Voi jumala. Siis miksi? Tippaluukko oli jotenkin jumissa. Varmaan hyvät kahvit nyt taas. En tiedä kuuletteko, mutta mun maito on jäässä. Jääkaappi on vissiin vähän liian kylmällä. No, kahvi. Juotavaa. No, leipä. Syötävää. Aina suolakurkutkin on vähän jäässä. Unohin laittaa eilen kellon soimaan, niin heräsin sit 12:30. Mutta ei se haittaa. Mun kello on jo 1 kohta. Mun pitäisi ostaa tohonkin kelloon patterit. Tänään olisi ohjelmassa kämpän laittamista, iskellä siivoamista ja mummi järjestää illalla kinkerit. Mä en kestä, miten innoissaan meidän mummi on ollut niistä kinkereistä. Se on ennen joulua höpötti niistä. Se eilen jo vielä soitti mulle, että oota se varmasti tulossa, että tuu sitten. Mä sanoin, joo, olen tulossa. Että mä oon toivonut tämän päivän töistä vapaaksi, niin mä tuun kyllä. Niin sit mä lupasin mennä sinne vähän aikaisemmin vielä. Niin mennään sinne. Musta tuntuu, että mun tukkaa pitäisi taas vähän leikata. Vitsi, kun ei raattis ikinä. Kamalaa. Mut se vaan näyttäisi niin paljon siistimmältä, kun sitä pikkasen leikkaisi. Niin kuin tosta kohtaa vaikka. Tän verran pois. Kattokaa muuten, miten pien kulmakynä mulla on. Ärsyttää, kun en ikinä muista käydä ostamassa uutta. Sitten mulla on täällä toinenkin. Ihan saman kokoinen. No jos tänään muistais sitten. Näitä saa onneksi kyllä ihan marketista näitä, mitä mä käytän, ne kuva muistais. Siis ihana olla kotona. Vaikka mieltä on nyt ihan pikkasen latistanut se, että niin kuin jossain My Daysissa tuossa pari viikkoa sitten kerroin, että mä oon ottanut yhteyttä oikeusaputoimistoon, kun sain vähän haastetta tuolta yhdeltä ihmiseltä. Ja tätä on nyt toista viikkoa jo väännetty tässä. Tätä asiaa ja oltiin pääsemässä sovintoa tässä. Mun juristi teki ihan sikahyvän sovintosopimuksen, mikä olisi ollut ihan kohtuullinen mun mielestä molemmille. Ja toinen osapuoli hyväksyi sen, mun nyt kävi ilmi, että hän ei hyväksynytkään sitä. Ja tää alkaa lähinnä tuntua tämmöseltä kiusanteolta ja turhalta vääntämiseltä. Että tehdään niinku vaan toisen elämästä hankalaa ja ollaan vaikeita, vaan koska koitetaan minusta jotain saada niinku irti. Mut jo ensimmäisessä sovintosopimuksessa oli kohta, että kumpikaan osapuolista ei jaa yksityiskohtia tai tietoja sopimuksesta tai muustakaan tässä sosiaalisessa mediassa, niin mä koitan kunnioittaa nyt sitä, vaikka minkäänlaista sopimusta ei ole vielä allekirjoitettukaan. Mut kun mikään ei nyt oikein taho enää yllättää mua, että liekkö tulee joku kunnianloukkaussyyte tai ihan mitä vaan kuule voi vielä tulla, että niinku... Niin, ja kuten sanoin, tää alkaa tuntua lähinnä semmoiselta kiusanteolta. Niin toisaalta, minkä takia mä edes ressaan tässä tai antaisi sille sitä iloa, että tää nyt jotenkin rassaa tai haittaa mun elämää. Mut ei auta ressata nyt, mä luotan mun juristiin ja toivotaan, että tää asia on pian loppuun käsitelty. Ettei tarvitse mennä oikeuteen, koska siinä ei oikeasti mitään järkeä. Mut jotkut ne vaan jaksaa. Jaksaa yrittää. Pakko aika hattuun nostaa siitä, että kaikki keinot käytetään. Et voi olla ärsyttävä toista ihmistä kohtaan. Mua ei toisaalta haittaisi yhtään, vaikka tämä menisi oikeuteen, kun sittenhän tästä tulisi ihan julkinen keissi ja kaikki oikeuden pöytäkirjat olisi vapaasti kaikille tilattavissa ja nähtävissä. Ja sitä voisi vaikka tulla katsomaan sinne, herranjestas sentään. Ja itsellä on kuitenkin kaiken suhteen puhtaat jauhot pussissa, niin tämä on pääasiassa rahan ja resurssien hukkaamista. Et en tiedä, mikä järki tässä on. Mä oon pikkuhiljaa tässä sanonut tätä kotiin rakennettua valmiiksi, ja kun mä sanoin teille, että mä näytän teille sitten ihan valmiin kodin, niin tuli siihen tulokseen, että tää ei ole varmaan koskaan tarpeeksi valmis mun mielestä.
Ja mä oon silleen pikkuhiljaa kaiken muun asioiden ohessa, niin kannellut tavaroita häkkivarastosta ja tuonut iskeltä tavaraa tänne ja tälleen näin. Kun on niin paljon kaikkea muutakin tässä elämässä nyt. Mutta mä oon nyt ollut 2 yötä täällä jo. Vitsi, että on kiva olla täällä. Ja voitais nytkin hakea itse asiassa häkkivarastosta taas jotain tavaraa tänne ylös. Siellä on ainakin kaikkea keittiövälineet vissiin vielä ja semmoista. Pitäis varmaan joskus murtaa tää lukko, kun mä oon hävittänyt avaimen siihen, niin oon sit mennyt tälleen sarana puolelta tänne sisälle. No onhan täällä vielä tavaraa. Otetaan ainakin tää matto ja yksi laatikko tosta. Pitäis laittaa noin lakanatkin pesuun, kun vaihoin eilen puhtaat lakanat. Vaikka ei niissä nyt kukaan ollut 9 kuukautta ja nukkunutkaan ja ei ne nyt mitenkään tunkkaselta vaikuttanut, mutta se on vaan niinku maailman ihanin tämmönen puhtaisiin lakanoihin nukkumaan. Halusin vaihtaa myös maton tähän näin ja sit mä vaihan tämän maton tohon eteiseen. Tää on aivan kauhean näköinen tää eteisen matto. Yleensä mä pesen aina kesällä kaikki matot, mut nyt kun nämä matot oli vaan tuolla häkkivarastoston viime kesän, niin eipä tullut pestyä. No joo, on se nyt vähän puhtaampi. Mä en tiedä, jos ton veis sellaiseen niinku itsepalvelupesulla on semmoiseen johonkin pesukoneeseen, niin ei tarvitse ottaa kesää saakka, että pääsee peseen mattoja. Tai no, säästö se on vieläkin säästö ja ehkä mä odottelen vaan kesää, että pääsee tonne maton pesupaikalle itse pesemään, koska se on ihan mukavaa puuhaa. Puretaan tää nyt. Siis kaiken maailman kakkuvuokaa ja kaikkea. En ole ikinä tälläkään vuualla leiponut mitään. Mä en muista keneltä mä otan edes saanut. Olisiko mummilta? En mä muista missä mä oon säilyttänyt näitä. Varmaan täällä. Muistatteko kun kesällä valittelin, että joudun taas ostaa uuden marjapoimurin? Nyt se löytyy. Okei, mitä just tapahtuu? terve. Laitoin ton mattosäkin tohon lampun viereen, niin toi lamppu kaatui ja meni paskaksi. Ihan totta. Saakeli tää palaa nyt joku täällä. No, se on nyt tommonen design by mattosäkki toi mun lamppu. Mä oon joskus saanut tän mun tädiltä niinku ilmaiseksi, et eipä nyt ollut mikään kallis vahinko. Ja tuolta on mennyt alhaalta rikki semmonen betonirinkula, niin tää ei siis kestä pystyssä muuta kuin että tää vaan nojaa johonkin. Niin ei ihme, jos kaatu. Aika pieneksi silpuks meni. Nyt pitää varo, ettei kohta käsi auki. No, jos jotain positiivista, niin onpas pölyne. Ei ainakaan tarvitse pyyhkiä nyt tätä. No anyway, sotkut siivottu. Kokeillaan nyt tuota toista mattoa. Kun siis, nyt kun tää lattia on tämmönen tosi vaalea, niin tää kämppä näyttää jotenkin ihan erilaiselta. Tai silleen niinku tän värimaailma jotenkin muuttuu tosi paljon. Ja joo, okei, rakasta mun ihanaa punaista sohvaa ja kaipaa jotain uutta. Hei, nyt kaikki pro-sisustajat siellä, niin minkä väristä mattoa suosittelisitte tähän näin? Ei valkosta, mut joku, en mä tiedä. Tuo toinen matto on kyllä vissiin vähän pienempi, että mä en tiedä, se voi senkin puolesta näyttää vähän erilaiselta. Tää on silleen aika samaa värimaailmaa kuin toi toinen, mut jos tos vähän silleen tavallaan raikkaampi. Eikä! Täällä on nää vilkkuvat puput. Ihanaa! Näissä ei oo pattereita kyllä. No joo. Mä oon etsinyt noita. Okei, voi paska. Joo, kyllä. Tää on ihan likainen tämä matto. Ihan hirveen näköinen. Okei, hyi saakutti. Nyt mä muistan. Tää oli mulla siellä hallilla mun toimistossa. Siksi tää on tän näköinen. Kyllä tää on vietävä pesu. Mut oisko tää parempi? Oisko tää kivempi? Laitetaan toi toinen matto nyt takas. Ja muuten, varmaan huomasitte tuolta taustalta tuon mun aivan mahtavan peiliseinän, jonka on ihan itse tuohon rakentanut. No tein vähän silleen tyhmästi, että mä ajattelin, että mä saan ne varmasti suoraan, kun mä aloitan ton listan mukaan tekemään sitä. No sit tänne jäi tämmönen kaistale ja tossa on toi valokatkaisija. Et niinku periaatteessa olisi ollut järkevämpi aloittaa tästä, niin sit ois molemmille puolelle jäänyt sellaiset niinku samanmittaiset kaistaleet, mutta se on nyt sellainen ja mun mielestä se on aika hieno. Ja tää on kyllä vielä ihan täys sormenjälkeä, niin pitäis kyllä pyyhkiä toi. Pyyhinkin heti sen.
Tää mun kämppä on kyllä vielä niin autio, kun mun kaikki huonekasvit puuttuu. Ja mun on nyt ihan pakko lähteä sinne mummille, kun kinkerit lakaa 6 ja kello on jo yli 4 oikeesti. Niin nyt mennään. Se on oottanut mua koko päivän sinne. Siellä on varmaan täys tohina päällä. Pitääkö vaihtaa farkut vielä tossa iskällä. Mä en siellä jaksa kyllä nyt vielä siivota, että mä siivoon illalla, jos jaksan mennä siivoo. Koska siihenkin liittyy pari juttua, mistä mä haluan puhua teille. Teillä olisi nyt ruoka-aika, mä tulin antaa teille ruoka. Teillä on ollut ikävä täällä mua, kun mä oon ollut 2 pois. Niin. Ai niin, mulle kävi pian vahinko tossa pari viikkoa sitten. Mulla on jäänyt vielä arvetkin siitä. Siis lissu puri mua. Se mun siskon koira oli täällä. Se on siis Amstaffi. No semmonen leveänaamainen taistelukoira. En minä muista minkä rotunen se on. Mut joo, mä otin sen tähän pihalle. Se oli vapaana tässä. Se siis kestää ihan pihalla. Ja sit mä ajattelin, että mä menen käymään tuolla koiratarhassa. Niin samalla kun avasin tuon oven ja menin itse sisälle, niin se mun siskon koira änki siitä välistä ja hyökkäs suoraan lissun kimppuun. Sit mä katsoin, että herran jestas, se kävi sen niinku kaulaa kiinni. Ja repi sitä korvasta ja mä katsoin, että apua, että lissus lähtee korva irti, niin minä hätäpäissäni ei saisi ikin mennä kahden tappelevan koiran väliin, mutta minä menin sinne koirien väliin ja työnsin kättä niin kuin sen mun siskon koiran suuhun, että se irrottaisi sen. Sitten oli vielä niin kuin pimeätä, hämärää, mä en nähnyt oikein kunnolla mitä siinä tapahtui, mutta lissun ääni oli niin paha, että mä ajattelin, että nyt tää koira tyyli varmaan kuolee tähän näin. No samalla kun yritin sitä siskon koiraa irrottaa lissun korvasta, niin lissuhan sitten hätäpäissään puri ensimmäiseksi sitä, mitä siinä sai kiinni. Elikkä minua käteen, likka haukkuu, lissu huutaa kuin syötävä. No totta kai, kun oot siinä syötävänä. Ja sitten minä huuan vielä siihen päälle, koska lissu puree mua. Herranjestas, hitto, että oli ihan kamala tilanne. Mikä helvetti siihen mun siskon koiraan meni? Mä en ymmärrä, se ei ole ikinä tunkenut tolleen tarhaa. No joo. Tulipa tämäkin koettua. Ei ollut koira aikaisemmin purru. Sain Pian koiran kannettua tonne sisälle niskan villoista ja sen jälkeen ihan panikissa katsoa, että mitä vammoja lissulla on oikein tullut. Mä pelkäsin, että sillä on tyyli joku korva irti. No ei, mä vein sit lissun pannuhuoneelle ja se oli ihan ok sen kanssa. Se näytti vielä niin pahalle, kun sillä on tossa kaulassa toi valkoinen ja se oli ihan veressä. Sillä oli tullut sit korvasta verta. Mutta hän oli ihan fine sen kanssa, että mä sit putsasin sen kaikki ne veret pois ja sen haavat ja katoin, ettei ollut mitään pahempaa. Niin hän voi ihan hyvin. Selvittiin säikähykselle. Noni. Mä laitoin tän vähän siistimmän takin ja mulla olisi toiset kengätkin ollut, mut lähdin sit kuitenkin kuomissa, koska kuomat on parhaat. Ja täällä nyt ollaan vaan sisälläni niin ihan sama. Jee! Mä en oo syönyt tänään kyllä mitään, onkohan tullut jotain ruokaa. On ollut niin tyhmä päivä kyllä, ettei oo ruokakaan taas oikein maistunut, niin pakko syödä täs vähän jotain. Moi! Moi, moi! Tytteri, kun me ajatet, et milloin sä tulet? No, piti tulla jo aikaisemmin, mut... Oli säätö? No, on ollut vähän säätöä kaikenlaista. Mummi on nyt juhla töpinöissä. No niin, hyvä. Eikä tarvitse tämän tummempia vaatteita, ollako? Niin, ei mullakaan. Mä laitoin, harkut laitoin kyllä jalkaan, mutta... Joo. Tiedättekö te yhtään, ketä kaikki tänne on tulos? Tää on täys arvotus. Niin, mulla ei oikein ruoka maistu, niin onks täällä mitään syömistä? Mä otan tätä soppaa ja... Ja sit oli sitten... hernekeiton jämä tuossa. Eikö mä en voi syödä se hernekeiton? Niin, tässä joku tän, että on muuten ihan sama, ihan sama. No sit täällä on mustikkasoppaa. Ja mustikkasoppaa. Joo. Tää on kyllä niin hieno tää mummin uusi keittiö. Mie kantelen näitä. Kyllä keitti menee päälle, mutta se kannu oli aina pois siitä. Joo, sitä sattuu kyllä. Arvaa, mikä siivo siellä sit oli. Mut aina niitä mokia siellä sattuu. Se on vähän. Pitikin tulla tänne näin aikaisin, kun nyt mä vaan ootan tänne peukaloittaa. Jes, siellä viiat tuota aikaisin. Mukavako tuli? Ja siinä ajattelin, että kyllähän ei jo puolen jälkeen tulee, kun kuuet niin jo aletaan veisaamaan. Niin luulisi. Okei. Kun kuuet alkaa, niin eiks ihmiset jo tuossa? Olihan se hyvä, siitä tuli niin kuin etukäteen ei se ole. Kinkerin järjestelyistä. Toivoisimme, että kinkeritalo varaa kynttilän, joka sytytään niiden kyläläisten muistoksi, jotka ovat nukkuneet pois viime kinkereiden jälkeen. Kipa. Tossa on. Niin, totta, aivan. Niin. Jos mahdollista, tien varten voisi myös sytyttää ulkotulen tai vastuvan kinkeri-iltana. Sekin on valmiina.
Vitsi, kun mä en oo tehnyt niitä jätkäkynttilöitä, ois sellaisikin voinut laittaa. Maamerkis kinkereille saapuville, että oikea talo löytyy. Kantareille voi vinkata, jos talosta löytyy tuomio pieno tai vasta, ja tällöin emme ota soita erikseen mukaan. Ai, eli ne tuo siis jonkun. Varmaan tuo sen kerran, mitä ei meiltä kuulu, niin ne tuo sit itse. No oli paha kinkerit. Kello on nyt jotain 9 ja just on juonut 4 kuppia kahvia tuolla, niin voi olla, ettei hetkeen uni tuu. Kiva, jos mä huomenna taas nukun johonkin 12. Pitää muistaa laittaa se kello soimaan oikeasti, koska vaikuttaa mukavilta ihmisiltä. Oli kyllä ihan sikakivat kinkerit. Ja siis ei me olla erityisemmin mitään niinku uskonnollisia ihmisiä tai tälleen, mutta oli vaan tämmönen mummille tosi tärkeä juttu. Tämmönen niinku yhteisöllinen tapahtuma. Meidän mummihan on siis tosi sosiaalinen ihminen. Hänellä on niinku laaja ystäväpiiri ja on paljon naapureita ja kyläläisten kanssa tekemisissä. Ja tota... Siellä laulettiin virsiä ja kaikilla pro-kinkereillä kävijöillä, niin niillä oli omat raamatutkii mukana siellä. Mut sellainen niinku, no mä laitan nyt taas vedenkeittimen päälle, mut siis sellainen rento, mukava tapahtuma. Et tosi niinku, mummi höpöttää tästä vielä ensi viikollakin ja varmaan seuraavallakin viikolla. Mä tulin siis käymään tässä iskellä, mä otan vähän tavaroit tästä ja teen pikkasen jo siivousta tässä näin. Kun mä siis muutin tonne omille kämpille takaisin ja pitää ottaa kaikki tavarat täältä, kun meidän iskän uusi perhe muuttaa tänne, niin minua ei enää tarvita. No ei vaan. Siis meidän iskän uusi naisystävä ja hänen poika muuttaa tänne nyt ainakin kevääksi. Toivottavasti jää pitemmäksikin aikaa, ei siis haittaa yhtään. Vähän tämmösiä uusia tuulia, uusia juttuja, uusia ihmisiä. Uusi tilannekin mulle. Siis ylipäätänsä. Todella outo tilanne. Mun vanhemmathan ei siis oo niinku eronnu. Tai tavallaan ne on. Mun äiti siis kuoli vuonna 2020. Eli melkein 4 vuotta sitten. Ja no, elämä jatkuu. Tossa on Pia ja tossa on minä. Ja okei, tässä on äiti joskus nuorena. Ja siinäkin on äiti. Ja siinä on äiti. Elämä jatkuu ja mukavaa, että meidän iskä on löytänyt itselleen ihmisen, jonka kanssa jakaa elämää. Hän vaikuttaa tosi kivalta tyypiltä. En vielä hirveän hyvin tunne. Totta kai olen iloinen meidän iskän puolesta. Ja elämän pitääkin jatkua. Mut sitten on tämmösiä outoja juttuja. Iskän uusi naisystävä muuttaa lapsensa kanssa tänne. Niin pitääkö tää meidän perhekuva ottaa seinältä vai ei? Koska tavallaan ei, mut sit ehkä tavallaan outoa, että se on tossa. Tossa on minä ja mä vihaan tätä kuvaa, koska mulla oli sellainen paita, jonka toisella puolella oli joku semmonen karhea juttu. Ja se hiersi mun ihoa koko ajan. Toi paita oli siis ihan sika epämukava päällä. Kaikki mitä tästä kuvasta on jäänyt mieleen. Mä oon 11-vuotias tossa ja tää on otettu just sen jälkeen, kun äiti oli saanut syöpädiagnoosin. Meidän äitillä oli siis syöpä silloin, kun mä olin 11-vuotias, mutta siitä sitten selvisi ja saatiin 14 vuotta niin kuin lisäaikaa vielä tavallaan. Että äitihän sitten kuoli sydänkohtaukseen, löytyi kuolleen tuolta meidän pihalta. Mä en ole ihan hirveästi oikein puhunut tästä meidän mutsin kuolemasta, kun no, hankala aihe. Voin joskus puhua siitä vähän enemmän kaikista siihen liittyvistä jutuista. Mutta joo, meidän äitillä oli siis synnynnäinen sydänvika, mikä ei oireillut millään tapaa. Ja hän söi niinku siihen sydämen vajaatoimintaan ja muuhun lääkkeitä. Mutta oli sitten saanut sydänkohtauksen. Mutta no, elämä on sellaista ja kuten olen sanonut montakin kertaa, että elämä on justiin kamalaa ja ihanaa siksi, koska et tiedä yhtään mitä seuraavaksi voi tapahtua. Joko aivan kamalia asioita tai yhtä lailla jotain tosi ihania asioita. Mä sanon tämän varmaan joka videossa, mutta kun sellaista se on. Eteenpäin. Ei jää tulee makaamaan. Ei vitsi, mä olin unohtanut. Ai vitsi, onks tää mennyt pilalle? Mä ostin päärynöitä yksi päivää ja sit mä ajattelin, että pitää odottaa pari päivää, että nää on niinku kypsii. No, hän on kärsinyt joku kolauksen, mutta tää toinen, tää on nyt niinku täydellinen. Vitsi, mikä iltapala. Mä otan tän mukaan sit tonne omaa kotiin. Se oli se iskän naisystävä sanoi, että hän voi perjantain tulla tänne siivoamaan, mutta tämä on niinku minunkin koti ja heidänkin kotikohta.
Mut kyllä mä haluan, että heillä on mukava tulla tänne näin. En mä ainakaan halus tulla tämmöseen kaatopaikkaan saakelisentään. Mut kello on niin paljon, niin mä tyyliin siivoon tän keittiön vaan ja pyyhin pöydän ja laitan lehet pinoon. Ja kato vähän noita omia tavaroita, että mitä mun pitää viedä vielä tonne omille kämpille. Tuon päiväpeiton tuolta iskältä, niin mä en tiedä, olisiko se kivempi tuon valkoisen tilalle vaihtoehto. Sitten nämä on koristetyynyt, mutta näähän on oikeasti harmaat. Mutta mä oon ostanut joskus keltaiset päälliset Ikeasta. Mä toin tessun tänne. Itse kello on nyt 12:30 jo. Huomaa, että mulla on aika paljon ressaavia asioita tässä mielen päällä, kun ei pysty rauhoittumaan ennen millään. Sitten kun piti vielä sitä kahvia juo siellä kinkereillä, niin... Ja huomaatteko, miten paljon on syönyt tänään? Ei paljon yhtään, ei ruoka maistu. Mikä ärsyttää, kun mä ostin eilen. Mä ostin Unifeta-pastaan tarvikkeet. Mut kun tuntuu turhalta tehdä se, kun sitä ei kuitenkaan pysty syömään, kun ei maistu yhtään. Pitää vielä koittaa vähän iltapalaa syödä. Mä teen vaikka kuuroa, kun se on aina semmonen helppo syötävä. Hitsi, kun ei ole mitään marjoja siihen päälle, mut no, mä laitan sit voita vaan. Mulla on siis mielempää kaikkea muitakin juttuja tässä ihan muihin asioihin liittyen. Tai muihin ihmisiin liittyen, mitkä vähän mietityttää, harmittaa. Mitä mä nyt tässä voin vielä tehdä? Pyörii ympyrää tälleen. Oikeesti, en tiedä. Mitä koittaa, jos sais aloitettua vaikka jonkun kirjan lukemisen, mitä mä lainasin silloin kirjastosta yksi päivä. Tämä mä oon oikeastaan jo lukenutkin. Lähinnä mä ajattelin, että tää voisi olla sellaista kivaa kevyttä luettavaa. En tiedä. Voi kyllä olla, että mä en voi keskittyä mihinkään. Sit kannattaa aina lukea jotain sellaista kirjaa, missä on vaan paljon kuvia. Kuten esimerkiksi sienikirja. Tai lintukirja. Tai huonekasvikirja. Tää on mun ihan lempparikirja ikinä. Tää on niin ihana. Mä oon esitellyt tätä ennenkin. Tää näyttää kyllä vielä tosi jotenkin ankelta, kun mun huonekasvit on vielä tuolla iskellä. Mut kunhan nyt joku päivä kerkee ja on tarpeeksi lauhaa, mä en halua, että yhtään kärsii mistään kylmästä. Mä oon niin hyvin hoitanut niitä jo 4 vuotta, miettikää. Mulla oli myös leipä, mut mä söin sen jo. Nyt tässä on nää vielä alas. Laita ihmeessä kommentti, jos jaksoit katsoa tänne asti. Tää oli taas mun mielestä, en mä tiedä, outo video. Tämmöstä on. Sika hyvä tää päärynä muuten. Ei muuta kuin seuraaviin videoihin. Kello on jo 1:30. Hyvää yötä!